Tervetuloa jälleen Korpe-makasiinin pariin. Tän kesätauon jälkeinen kutosjakso piti olla alun perin sorsa- ja kaurispukki-jahtia, mutta teknisistä syistä niin jouduttiin pikkusen muuttamaan tätä jaksojen julkaisujärjestystä. Meillä on pikkusen sorsapätkästä ja kaurispukki-jaksosta niin videopätkiä tuolla pitkin maailmaa, eikä keritty saada niitä ajoissa sitten tänne mun editointipöydälle, niin nyt vähän muutettiin ja tuleekin poikkeuksellisesti majavajahtia viime keväältä. Mullahan on perinteisesti käynyt paljon vieraita majavajahdissa. Olen järjestänyt majavajahteja kavereille, ketkä ei ole majavaa saanut. Mutta ensinhän majavahommat alkaa aina tiedustelulla ja lähdin sitten käymään tuolla majavapurolla, missä on pari edellistä kevättä ollut hyvin paljon liikettä ja missä on kuvattukin hyviä pätkiä. Lähdetään katsoa eka sinne. Majava näkyy tuossa mun selän takana. Mutta saamari kun ei nouse maille, se on tuossa heikon jään päällä. Silloin sulaa vesi perseen alla, niin en uskalla tuohon ampua, saattaa solahtaa tuonne jokkeen. Ootellaan joskus ei siitä liikahtais mantereen puolelle. Kävi ensimmäisen kerran tuossa minun vieressä tuo ruokapesän päällä, niin ei ollut matkaa alle 5 metriä, eikä havainnut minua tästä. No, nyt tämä meni jännäksi. Onpaa mitä seurata. Puoli tuntia on jo syönyt tuossa tuo majava. Edelleen saman rungon kimpussa on tuossa. No, tässä on mukava seurata sen touhuja nyt, mutta tuossa on sen verran tosissaan sulaa vettä sen persien alla ja sitten tuossa sivulla, että en uskalla ampua, se solahtaa niin äkkiä tuonne vetteen. Ei sen tarvi pari metriä tuosta siirtyä, niin mantereen puolelle niin sitten rupeaa ruuti palaamaan. En tiedä vaan kerkiiekö tulla pimmeä ennen sitä. Se olisi vielä tuntivaloiset. Valitettavan usein kuulee ja näkee, että ammutaan majavia aivan valtavalla riskillä. Aivan vesirajaan ja joskus valitettavasti jopa veteen. Majava on uskomattoman sitkas elukka ja hyvin usein pyrkii aina, vaikka maillakin, niin pyrkii aina veteen. Ja kun se pääsee veteen, niin hyvin herkkään kevään aikaan pääsee myös jää alle. Ja silloin saalis on menetetty. Majava täytyisi kunnioittaa riistana ihan samalla tavalla kuin kaikkia muitakin riistaeläimiä. Eli silloin kun ruvetaan ampumaan, niin se saalin reppuun saaminen täytyy olla myös mun mielestä 100% varma. Tai ainakin mahdollisimman varma. Itse en ammu koskaan vesirajaan, enkä saatikaan veteen. Enkä myöskään anna lupaa vieraille ampua, mikäli on olemassa riski, että majava luiskahtaa veden hyväksi.
Joo, kylläpä oli hauska ilta Majava purolle. Majavaa seurasin tuossa 1,5 tuntia yhteensä. Se kävi tuossa noin 4-5 metrin päässä minusta tuossa. Olisiko ollut ruokapesä, mikä tuossa minun vieressä oli. Niin sen päällä kävi, mutta oli vaan paimoille niin vesirajassa, että en tohtinut ampua, kun että luiskahtaa vetteen siitä reunalta. Mutta mukava oli kyllä seurata tuossa ja katastella. Sitten vähän tutkaile, että onko tässä useampia, mutta että ei näkyy kuin yksi tällä kertaa. Tässä on kyllä mukava käydä seuraavana iltana. Jaha, nyt saunan lämmitykseen. Tolle purolle, missä olin tiedustelemassa, niin tuli valtavat kevättulvat. Ja sinne ei päässytkään sitten lähi Mainkaan rantaa sitten kytistelemään. Ja sitten mulla olikin tulos vieraita. Ja täytyy ruveta etsiä vähän uutta mestaa. Mulla on tosissaan käynyt kevään aikana hurjan paljon vieraita. Ja käytiin Korsun Jarkon kanssakin tuolla eri paikoissa vähän tsekkailemassa. Hyviä tilanteita ei vaan sitten kehkeytynyt. Sitten tuli Jallis ja Anu käymään kylässä, jotka on käynyt useita vuosia sitten vieraana, ja katsotaan sitten, miten heidän kanssa kävi. No niin, Jallis. Monesko vuosi on Laakajärven Majava yritys? Taitaa olla, onko tämä nyt 5. vuosi, mutta aina tämmöisiä pikalähtöjä tänne, mutta nämä on yleensä niitä parhaita. Montako kertaa olet nähnyt Majava? 3, kun mä oon täällä nähnyt, mutta ne ei ole ampumapaikkaa vielä tullut. Joo, tuo olisi korkea aika. Joo, kato, tämä on metsästystä. Jo vain, pääsiäinen on kummemmillaan ja kaverit Haapajärveltä. Jarmo ja Anu tuli vieraaksi tuossa, niin lähdettiin käymään Majavamme täällä. Pikkusen oli vähän paikoista tiukka, niin tultiin tähän Korsun lähelle sitten istuksimman iltaa. Nätti on keli, ollaan hyvissä jo liikenteessä. Kello on varmaan kuin joku 5 pintaan. Niin ruvetaan tässä istuksimmaan ja katsastellaan. Keli on aivan loistava kyllä. Katsotaan, josko me tänään saataisiin Jallikselle se ensimmäinen Majava aikaiseksi. Ei se ole kuin 5 vuotta käynyt täällä. Siinä on matalaa vettä, veikkaa, että löytyy. Toivottavasti. Mitä? Jumalauta, se tuli aivan 1-2 tuohon. Toivottavasti eikä munat, kun menee kahtomaan. Saattaa olla, mutta nyt kärsii kyllä kastella. Oi saakeli, aivan 1-2, niin heti niinku matoa pintaa. Joo. Jarmo on yksi parhaita kivääriampujia, mitä itse tunnen. Jarmolla on vehkeet vielä vimosen päälle. Jarmo ampuu yleensä helppoja riistalaukauksia 3, 4, 500 metriä, joskus jopa 600 metriä ampunut riistalaukauksia, koska on tommonen intohimoinen ballistiikan tutkija ja testailija. En pitänyt edes vaihtoehtona, että toi 160 metrin laukaus olisi jonkinnäköinen haaste ees Jallikselle. Mutta Majava ei löydy, ei sitten mistään. Kootut selitykset. Tunteroinen etittiin tossa ja katsottiin laskelmat, että pitäisi olla kaikki kohdallaan, mutta ei löydy. Videotarkastelua, selityksiä, itsesyytöksiä ja vaikka mitään, mutta nyt ammuin tuossa tuohon pökkeleen 1 paukun, niin jonkun 7 senttiä, ei ole pyssy kohdalla. Amatööritoimintaa. Oli se lähtisä perkele. No ei se mitään. Tämä kyllä harmittaa, mutta jospa se seuraavat 5 vuotta kun ottaa, niin taas tulisi tilanne. Niin, 5 vuoden päästä vielä toinen paikka. Voi harmin paikka. No, keksittää jotta oheistoimintaa loppuillaksi. Niin kuin Jarmo tuossa sanoi, kiikari ei jostain syystä nyt ollut kohdallaan, vaikka se oli lähtissä testattu. 50 metrin päästä
meni jo noin 7 senttiä ohi ja tuossa matka kun oli 160 metriä, niin se kertautui, eli se on jotain toistakymmentä senttiä jo tolle matkaa. Paska tuuri, kiikari oli heilahtanut. Onko tämä tarkka? Kyllä sillä hyttystä muniin osuu. Se on Paavo Sissokselta morjesta. Tiesitkö, että me ollaan tehty pyssykauppaa Raumalla jo 30 vuotta. Juhlavuoden kunniaksi meillä on joka viikko vaihtuva viikkotarjous verkkokaupassa. Käypä katsomassa. Ja sitten kokeillaan. No niin, otat semmoisen hyvän tasapainoisen asennon ja oot valmiina. Ja sitten huuat kovaa ääneen, niin sitten se kiekko lähtee sinne. Joo, tossa oli hyvä. Aha. Nyt oli paljon hyvää. Tasapaino on hyvä asento, ja mutta sä unohdit ampua nyt. Et sä käskenyt ampua? Ai niin, sori, joo, tää oli mummo. Kokeillaan uudelleen. No okei. Et sitten paukkua laittanut sitä ollenkaan. No etä sä sitäkään sanonut. Niin, että se piti tämä pötkyläkin muistaa laittaa. Kyllä, se on, Joo, se joo. on tässä ehdottoman tärkeä. Ja pannaan se tonne alakertaan. Sitten tosta alakerta lähtee ensin. Varmistin pois. Vau! Olisit heti sanonut ne kaikki asiat. No, ei aina muista kaikki. Ei oo. Minkälainen opettaja. Bornagi laatupatruunat trappiin ja skiittiin. Valitse Bornagi, niin ei ole paukuista kiinni. Ja kuuntele opettajaa. Ja sitten niin kuin opetettiin tasapainoisesti ja sitten Noniin. Bornagit hyvin varustelluilta jälleen myyjiltä kautta Suomenniemen. Bornagi. Morjesta jälleen. Samoinen puro edelleenkin. Nyt on pikkusen nätiimpi ilta. Aurinkoisempi keli eikä ole niin kylmäkkä kuin eilen. Tänään ei pitäisi sattaa mitään. Eilen tuli vettä, ränttä ja lunta. Mut joo, nyt vähän tarkkaillaan tästä nää iltana, että näin kevät tullut vielä äkkiä, niin tulleekohan se majava tuosta paosta. Alapuolelle kyllä, että vai pysyykö se tuolla padon yläpuolella tuolla Tyynimässä veessä. Semmoinen vähän mietitytti eilen, kun se tuolla padon yläpuolella vaan läsäytteli. Katsellaan, termari on täynnä, että minnekään ei oo kiire. Meinasin odotella tuonne ehkä 9:30 tai niin pitkään kuin näkee kuvat. Niin. Katsellaan. Jokohan se viho ja viimein tänä päivänä nousisi nätisti maille. Taisi näyttäytyä sekin osalla. Joo, nyt se näyttäytyi majava tossa. Se ui tossa padon yläpuolelta. Pirkalle se lähti menemään tuonne tulevaan jokkeen ylöspäin. Kyllähän tässä saa päivystää, jos sillä on tuolla joku työmaa. Joo, tässä on vielä varttunut puolisen tuntia. Ihan sillä vaan, että olisin nähnyt, onko tässä useampia majavia, että olisiko sitä lähtenyt muita liikkeelle, mutta ei. Kyllä sen täytyy se majava uija kyllä tosissaan melko pitkälle tuonne, että tosissaan se löytää sieltä jotta syömistä, vaan en tiedä vai mikä värkkääminen sillä on tuolla. Se eilen silloin kun se läsäytti, niin ei sitä 2 tuntiin tuolta takaisin kuulunut. Niin tuskin se nytkään ihan heti on sieltä takaisin tulossa, joten kyllä minä löin nyt pillit pussiin. Lähden saunan lämmitykseen. On harmi. Siinä olisi kyllä aika makia paikka tuossa
tulevan joen suussa kyllä niin jousimiehelle kyllä olisipa kyllä huippuholli. Tästä pystyisi vielä jousimiestä vähän varoittelemaan, kun näkee, kun se lähtee uimaan tuonne päin. No mutta taas opimme jotakin Majavan liikkeestä tälle iltaan. Tältä iltaa kiitos ja kuulemiin. Viimeinen Majava vaihtuu viikonloppu. Tuossa ensi viikon keskiviikkona loppuu jahti ja nyt sitten yhdistettiin vähän voimia, kun Majava on tässä vähän pitänyt pilikkana meitä. Niin tuossa tuli toi Jarmo tuli ottaa vähän revanssia siitä viime viikonlopun ohjolaukkauksesta ja hänen vaimonsa Anu on sitten siinä kuvaamassa tuossa joen toisella puolella, padon alapuolella ja mä tulin sitten kameran kanssa kuvaamaan tähän padon yläpuolelle. Meidän kylän miehiä ja Pekka, sillä on Pekalla on ensimmäinen. Majavamme tuu jousella. Kausi nyt alkamaisilla, yhtä riistalaukkausta ei vielä jousella ammuttu, mutta kovasti on Pekka treenaillut kyllä lajia. Meillä on aivan huippupaikka nyt tätä tulevaa jokiuomaa. Tässä on parina iltana Majava lähtenyt uimaan ja se on ollut kiväärillä tekemätön paikka, niin me pääsin nyt tehdään Majavalle yllätystä tänä iltana. Ollaankin täällä ja vastaanottamassa. Se lähtee 3. iltana peräkkäin tänne. Ja sitten toi Jarmo kiväärin kanssa on tuolla padon alapuolella. Siellä on valtavat syönnökset Majavalle. Katsotaan nyt odotustaso taas vaihteeksi korkealla. Tuossa takana näkyy mehtää, niin mitähän sitten tämä Majava ajatuu Tuluva-Vetsavin aikaa. Siinä on jokunen hehtaari pystyyn kuluttaa mehtää melko reilusti. Siinä maanomistaja äkkiin tykkää kyllä tämmöisesti. Tuolla keväällä valtavat tuluvat aina kun tuossa on semmoinen 30 metriä leveä tuo pato, niin siinä on melkein jo puoli metriä tiputusta veen pinnassa sitten tässä padon yläpuolella versus padon alapuolella. Niin kevät tuluva aikaan täällä on melkoinen tuluva metässä. Sieltäpä se Majava tulla uiskenteli tuohon hollille, mutta Pekka oli vähän sitä mieltä, että nyt meni ali kyllä tuo nuoli. On tosi paha ampua tässä, kun aurinko paistaa vielä tuosta suoraan. Kimaltaa tuosta veen pinnasta. No, eka yritys Pekalla. Joo, niin tässä kävi vähän niin kuin arveltiinkin, että ei enää Majava näyttäyty se tuolla se ampumatilanteen jälkeen puoli tuntia ja sen jälkeen vielä tuolla pesään luona pari kertaa läsäytti hännälle. Sen jälkeen ei ole havaintoja ollut, että alkaa mennä pakkasen puolelle. Me ollaan 4 tuntia istuttu tässä ja alkaa olla melko vilipos. Laitan pillit pussiin, tai sanottaako jousen pussiin. Saa nää melkoinen tuluvavesi, että päästäänkään kuivilla sukilla poikki. Kiitos ja kuulemiin.
kouppupaja. Pinipippi kouppupaja, pinipippi kouppu. Testaamme lyijyttömien Bornagi-patruunoiden läpäisykykyä jahtietäisyydeltä. 35 metriä. Joo, vaikuttaa hyvältä. 10 metriä. Joo. Vaneeri siinä. On 9 millin vaneeri. 9 millin vaneeri. 9 millin vaneeri ja sitten siinä on ihan finfoamia. 5 senttiä aina. Onko siinä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 45 senttiä. Nyt aloitetaan sitten täystungsteenilla tämä testi. Katsotaan miten osuu ja miten lävistää. Joo, se oli se täystungsteeni. Täystungsteeni, joo. Ja se meni 6 finfoamista vielä läpi. Joo, niin 9 millisestä vaneerista ja sitten 6 finfoamista. Ja sitten seuraava malli. Sekoitus tungsteeni ja teräs. Puoli tungsteeni, eli siinä on 54% oli tungsteenia ja loppu oli terästä, niin kuinka se meni? Oliko onko se mennyt se 5? Se meni 5 levystä, joo. Niin. Siitä, jos saadaan niin terästä 1270, 305 mm. Paljonko siinä on Juha se lata? 34. No niin, katsotaan kuinka meidän sen kanssa. Siellä kuule pullottaa. Terästä 12,76 ja koko näyttää olevan tosiaan 305 siinä ja menikö se 2? Se meni vissiin 2. Joo. Sitten kokeillaan 4 millin lyijypauku. Se jää. Se meni tästä levystä ja sitten siellä tuli muutama läpi ja sitten ne loput löytyi siitä ensimmäisestä finfoamista. Tuolla on jo ensimmäinen. Selvä voittaja täystungsteen 33 grammaa ja hopealle tungsteen terässekoitus. Ja tappava 3 edullinen teräspaukku, joka sekin päihittää testin lyijypaukun. Molemmat tungsteen Bornagit päihittivät testin lyijypaukun moninkertaisesti. Bornagi is the best one. Bornagit hyvin varustelluista liikkeistä ympäri Suomenniemen. No niin, tervetuloa Pohjois-Suomen erämessuille. Täällä uutuuksia pukkaa. Meinaan yksi messujen kiinnostavin uutuus on Sako 90 Finlight. Eli Finlight, joka on aiemmin löytynyt Sakolta Sako 75 ja Sako 85 sarjasta, on palannut sitten 90 sarjalla markkinoille. Ja tää on ollut se edellissarjoissa kaikista myydyin ja suosituin sakolainen, eikä syystä. Koska tästä kiväristä löytyy kaikki mitä sä tarvit, eikä mitään ylimääräistä, eikä mitään tästä myöskään puutu. Eli tässä on kaikki 90 ominaisuudet. Ihan alkuun pakko sanoa, yksi mihin kovin moni on täällä messuilla ainakin kiinnittänyt huomiota on hinta. Eli suositushinta tälle kivärille on 2250, eli ensimmäistä kertaa Sako 90 kivärit tulee tuohon 2 tonnin hintakantturoille, mikä on semmonen, mikä tekee tästä kiväristä hyvin saavutettavan sitten aika monelle messukävijälle ja metsästäjälle. Kiväri itsessään on niin yleistyökalu kuin olla ja voi. Tästä löytyy muun muassa ruostumattomasta teräksestä tehdyt raudat, saa lyhyellä sekä pitkällä piipulla. Tässä on yksi meidän suurimmista kaliberivalikoimasta, eli ihan pienistä kalibereista aina sinne magnum kalibereihin asti löytyy valikoimaa. Sekä sitten tämmönen polymeerinen kevyt tukki, mistä löytyy synteettistä nahkaa olevat otepinnat. Pienempiä ominaisuuksia, tietysti sakolaisille tuttu lukko, eli kuten huomaatte, Sakolle tuttuun tyyliin hyvin luistava ja herkkätoiminen lukko löytyy. Sitten niin kuin muistakin 90 kiväreistä, suoraan liipasikaaren lävide säädettävä 5-portaiminen 900 grammasta eteen toimiva liipasin vetovastus sekä sitten risulukolla suojattu lipas, eli käytännössä kun lippaan haluat irrottaa, sun pitää painaa sormilla pikkasen lipasta alaspäin ja vetää tuosta liipasinasta lipas irtoon. Tästä löytyy lisäksi tietysti perässä, niin kuin melkein kaikissa muissakin 90-malleissa, pikasäädettävä poskipakka sitten parempaa tähtäinkuvaa ja sitten tuohon ergonomiaan. Eli hyvin kompakti paketti, hyvin lähestyttävämpää hintaa. Remekseltä Juho, morjesta. Nyt ollaan päästy vuoden 2025 Meopta-uutuuksien pariin. Eli esittelyssä uusi Meohunter R5 tähtäinkiikarisarja. Ja sarja on varusteltu 30 mm runkoputkella, pikalukittavilla korotorneilla
löytyy 11-portainen punapisteen säätö, totta kai välistopeilla Meoptan tapaan. Ja sitten myös parallaksi säätyy tuosta samasta turretista. Kiikareita on saatavilla 3 eri kokoluokassa, eli 3-15 50, 4-20 50 etulinssillä ja sitten pitemmälle matkalle 5-25 56 mm etulinssillä. Meohunter R5-sarja kattaa tavallisimmat metsästyslajit, eli tuo pieni pää 3-15 soveltuu erittäin hyvin sellaiseksi yleiskiikariksi, menee vielä sorkkajahdissa, mutta sitten esimerkiksi linnunpyynnissä erinomainen yksilö. Sitten tämä suurempi pää 4-20, 5-25 olevat mallit, ne soveltuu erinomaisesti pitemmille matkoille ammuttaessa, esimerkiksi metson talvimetsästykseen, kyttäyspyytiin tai vastaavaa. Suurin malli 5-25 5-6 etulinssillä on saatavilla ykköspolttotason ristikolla, joka tekee siitä myös erinomaisen vaihtoehdon pitkän tarkkuusammuntaan ihan tuonne ratakäyttöönkin. Kiikareita on saatavilla niin SFP-malleina, eli toisen polttotason ristikoilla, kuin sitten ensimmäisen polttotason ristikoilla FFP-malleina. Ja myös tähtäinristikko-vaihtoehtoja löytyy vähän suurennuskoosta riippuen. Kiikareiden mukana toimitetaan myös Meoptan alumiiniset flip-upit, eli tuo objektiivipää on ihan kierteellä, saa ruuvattua kiinni, ja okulaaripää sitten perinteisemmällä ruuvikiinnityksellä saadaan kiristettyä sitten tuonne. Valonläpäisyä kiikareille valmistaja lupaa 84%, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että kuva on erittäin terävä ja kirkas. Suositushinnat lähtee sieltä 599 eurosta ja koko sarja mahtuu sinne 600 ja 700 euron väliin. Eli todella mielenkiintoinen uutuus. Ei muuta kuin tervetuloa tutustumaan Meohunter R5-malleihin Pohjois-Suomen erämessuille Ouluun. Okei, nyt alkaa olla viimeisimmät majavamehtuupäivät käynnissä ja mulle tuli vieraksi sitten Kuikka Huntingin Aleksi. Terve. Ja pikkusen on nyt oppalla suorituspaineita. Meidän pitäisi Aleksille saada ensimmäinen maja. Sä oot aika ahkerasti käynyt. Joo, varmaan 100 kertaa käynyt kyttäämässä ja joskus on pitempäänkin ja on jäänyt se majava auto alle, mutta ei ole osunut mun passiin. Nyt on paineet, että on varmaan 100 iltaa käynyt vuosien varrella istumassa ja ikinä en ole päässyt ampumaan. Että on nähnyt kyllä, mutta ei ole ampumapaikkaa. Ei ole tullut, että katsotaan onnistaako tänään. Joo. Et nähdään kaadolla. Tässä Jarkon kanssa käyty muutamana iltana ja sitten tää on sama paikka, missä no ei nyt ruveta hirveästi lässyttää sillä asialla, mutta Jarmo ampuu ohi tällä paikkaa. Toivottavasti minä en. Niitähän ei muistella 5 vuotta pidempään. Katsotaan nyt kuinka käy. Aleksin kaveri Janne meni tonne toiselle paikkaan. Siellä on Pekka Jousenkaan kaverina. Katsotaan milloin sieltä rupeaa viestiä pukkaan. Mä veikkaan, että siellä ainakin näkevät majavan, mutta katsotaan miten tässä näkyy. Tää on vähän haastavampi paikka passata, kun tässä ei oikein näe sulaa vettä, että milloin majava lähtee liikkeelle. Aleksin kanssa kyttäiltiin pitkään paikkaa, mutta ei minkäännäköistä merkkiä majavasta. Sitten meidän selän takana 200 metrin päässä oli majaveen vanha pesä ja luulin, että se on autio. Mutta sielläpä läsähtikin häntä. Sitten lähdettiin pikkuhiljaa hiippailemaan sitä ääntä kohti.
Nähtiin, mutta tepeksittiin vähän ehkä itse, että aikaisemmin kun kuultiin pulaus, niin oltaisiin heti tultu kahtomaan, niin voisi olla ehkä tilanne eri, mutta nähty kuitenkin. Ja kaksin kerran. Kaksin kerran, joo. Sai vähän sykettä ja jännitystä kuitenkin. Ei vaan noussut vaille. No, huomenna uusi päivä. Joo. Kärkkäiseltä löydät aseiden ja patruunoiden lisäksi myös kaikki tarvittavat ase- ja metsästysvarusteet. Niin vaimentimissa kuin optiikassakin tarjolla on kaikki tutut laadukkaat merkit. Myös pimeänäkölaitteessa vaihtoehtoja löytyy monesta eri hintaluokasta. Toisin sanoen kaikki varusteet löydät Kärkkäiseltä. Kärkkäinen, jotta voisit ostaa enemmän. Valostorelta terve! Valostore on tänä päivänä Pohjoismaiden suurin valokauppa ja kaikki on saanut alkunsa siitä, kun perustajamme Henry koki tarpeelliseksi hankkia itselleen parempia käsivalaisimia toimiessaan työssään poliisina. Valikoimasta me löydät muun muassa asevalot, erilaiset käsivalaisimet ja yhtenä uusimpana kategoriana meiltä löytyy myös punapistetähtäimet, otsalamput, lisävalot, työvalot, erilaiset kodinvalaistuksen tuotteet sekä paljon kaikkea muuta. No miten on? Laitetaanko sunkin valoasiat kuntoon? Käytä alennuskoodia KORPI10, niin saat 10 pinnan alennuksen Valostoren kaikista tuotteista, myös jo alennetuista hinnoista. Ei muuta kuin se on. Tere! Seuraavana iltana tultiin samalle mestalle Aleksin kanssa. Hyvissä ajoin. Ja otin matkaa sitten vähän syöttipuita, eli tommosia haappapullatvuuksia. Ja silloin oli tarkoitus, että saadaan toi majava nouseen tuohon mättäälle tai rantaan ylipäätään, paremmalle ampumapaikalle. Mutta en kerinyt nakata kun syöttipuut, niin majavat tulikin jo siihen meidän viereen uimaan. Aika aikaisin iltapäivällä. Nyt ei ole puoli tuntia, meneekö hiljasta. Toinen majava on tuolla pesässä ja toinen majava lähtee uimaan ranttaa pitkin poispäin jonnekin tuonne niemekkeen taakse. Me nyt urallisesti tässä pysyttää vaan paikalla ja toivottaa, että no syöttipuut houkuttelisi tuohon mättäälle. Aleksin kanssa seurattiin majavien liikkeitä pitkän aikaa, melkeinpä koko ilta. Alkoi ruveta hämärtää ja molemmat majavat lähti uimaan sinne uutta pesää kohti, missä oltiin jo aikaisemmin kyttäyty. Ei muuta kuin lähdettiin sinne perään. Sopivasti nousi
Sitten lopulta majava nousee aika hyvälle paikalle pois veden äärestä, mutta matkaa oli yli 200 metriä järven toiselle puolelle. Saat tehdä itse päätöksiä. Aleksi kysyy, että joko saa ampua. Mä sanon, että matka on aika huluppea, mutta sen verran kaukana on nyt majava vedestä, että jos vaan uskot, että osut tälle matkaa, niin annoin sitten Aleksille luvan ampua. Nousi uudestaan. Vettä. Jääkös? Kyllä se vähän näytti siltä. Siellä se on. Vahva tunne niin. Juh. Se meni lamppuhommissa, meillä on aika hyvä kiertäminen. Niin menee, mutta ei haittaa vissi. Se on se ensimmäinen kuitenkin. Ja viimeinen mahdollisuus tälle kautta. Niin. Aivan mahtavaa. Lähdetäänpä hakkemaan Janne Passista poikki. Lähdetään. Saatiin kurkien ylilento tähän vielä kaupan päälle. Joo, lähdetään ehkä. Hyvä. Ja katsotaanpa vielä kerran, miten majava reagoi, vaikka 2 kertaa oli mennyt lavoilta läpi. Tässä on hyvä esimerkki siitä, että majava yrittää viimeisillä voimilla ja reflekseillään aina veteen. Täytyy sanoa, että tuossa vaiheessa vähän jännitti, että löytyyköhän majava vai pääsikö veteen ja jää alle. Käytiin hakemassa Janne Passista poikki ja lähdettiin järven toiselta puolelta kiertämään ja nyt alkaa jännitys tiivistyä, että löytyykö majava vai potkasko jään alle, katsellaan. Lakki päästä. Sielläkö se näkyy? Tuossa saat ite käydä. Olisiko pitänyt keventää kuitenkin se? Ei se kaukana ole, että karkasi. Ei oo. Joo, just näin. Tee vaan enemmän reittiä, ettei uppua. Meina. Noin. Yes! Ai. Se on vähän niinku siinä. Joo, siinä. Se on ensimmäinen se. Ai, onneksi jalot. Komia on kaverikin. Oh. Yes. Hyvä. Yes. Oi vitsi, nyt pitäis vaan katsoa, että missä siellä. No sen näkee myöhemmin. Etu. Se on ehejä kuitenkin, ei oo niinku ruoanpumaa siinä. No kato lavalla. No siellähän se on ihan oikeassa paikassa. Joo. Onko 2 reikää lavassa? No, ainakin joo. Ai saa, aika hyvin. Ja tosiaan ihan tuolta toiselta puolelta. Paljon se on? 214? Niin, 214 täällä. On pyssy kohdalla. Oh. Ai, makiaa. Melkoiset turukalut. Kato tänne. Samalla tavalla hamppat näkyy. Toiseksi viimeinen majavan metästysilta. Ja ai että, eihän tuon paremmin voi kausi päättyä. Tässä jaksossa on aika hyvä esimerkki siitä, että miten se majavametsästys voi joskus vastustaa. Käytiin lukuisia iltoja tuolla majavapurolla
ja ampumapaikat on todella harvassa. Tai sanotaanko näin, että hyvä ampumapaikat on harvassa. No, tuuriahan on monenlaista. Tänä keväänä sitä oli vähän sitä huonompaa, mutta olihan toi Aleksin majava vähän niin kuin piste iin päälle tuolle keväjahdelle. Niin kuin tuossa alussa mainitsin, tässä jaksossa piti olla vesilinnustustakin mukana. Ja oli tarkoitus kertoa pikkusen noista korvaavista hauleista vähän tarkemmin. Nyt kuitenkin on hyvä aika ruveta viimeistään testailemaan sitten noita korvaavia hauleja tuleviin vesilintujahteihin. Ja nykyään korvaavia joudutaan käyttämään useammassakin paikassa muuallakin kuin vesilintujahdissa. Unatuoteperheeseenhän kuuluu siis lukuisesti paljon muitakin panosvaihtoehtoja kuin tämä tunnettu unatungsteen. Sieltä löytyy aivan teräspaukkua ja sitten myös tämmöisiä yhdistelmäpaukkuja. Hyvin moneen aseeseen. Joten kannattaa käydä nyt tutustumassa unatuoteperheen patruunavalikoimaan ja ottaa vaikka testirasiat ja lähteä testaamaan. Ihan tommonen normaali teräspaukku unalta on monelle aivan loistava vaihtoehto, mutta kannattaa toki aina testata se omaan aseeseen. Ja sitten meillä on tullut valtavasti kysymyksiä, kannattaako vaihtaa Lafayetten tutkapanta. Kyllä, me ollaan viime kausi metsästetty Lafayetten tutkapannalla aivan läpi kausi ja ollaan saatu hyvät testitulokset. Siellähän oli pikkusen ongelmia ton haukkulaskurin kanssa, mutta tämä ongelma on nyt selätetty ja nykypäivänä ongelmia ilmenee varsin vähän. Olen kyllä ollut varsin tyytyväinen Lafayetten toimintavarmuuteen. Lafayetteltähän löytyy 2 erilaista pantaa, eli tämä pienempi miniversio ja sitten toi isompi, missä akun kesto on sitten jopa 60 tuntia. Eli löytyy 2 todella hyvää vaihtoehtoa. Ja mikä parasta Lafayettessa, varsinkin porukkajahteihin, niin toi hinnoittelu. Eli toi ohjelmistojen hinnat 69 € koiraohjaajalla, joka pystyy hallitsemaan pannan tietoja ja päivityksiä YMS. Ja loppuporukan passimiesten ei tarvitse ostaa sitä, vaan heille riittää ihan tommonen perusohjelmisto 29 € vuosi. Eli tommonen iso porukka, niin kun laittaa Lafayetten ohjelmistot, niin sillä jo säästää sitten jo useamman pannan hinnan. Eli kannattaa vakavasti harkita, mitä tutkavehkeitä rupeaa nyt tulevana syksynä käyttämään. Olkaapa tarkkana. Korpimakasinihan loppuu tämän vuoden lopussa. Joulukuussa tulee Korpimakasinin nimellä viimeinen jakso. Mutta eipä hätää. Uusi kanava on herättänyt valtavasti keskustelua somessa ja huoltoasemien kahviloissa. Ja sen kuvaaminen aloitetaan jo aivan tässä lähipäivinä. Korpimakasinin jaksot on tälle vuotta jo kuvattu ja viimeinen jakso tulee joulukuussa. Ja mikä parasta, nyt on valittu aivan erillinen kuvaaja, joten saadaan vähän laatua parannettua ylimääräisen kuvaajan ansiosta. Mimi on herättänyt valtavasti arvailuja ja keskustelua myös, ja se me paljastetaan sitten tuossa syyskuun lopussa, lokakuussa viimeistään. Jotenka pikkusen pidetään vielä teitä jännityksissä. Ei, ja muistathan, #minäkin olen mukana putkihuipuja on edelleen myynnissä. Niitä löytyy Sako Shooting Centeriltä, Jahtiaitasta, Olokkoselta tietenkin ja kaikista Kärkkäisen myymälöistä. Me ollaan nyt 2 edellisenä joulun lahjoitettu lastenklinikoiden kummeilla jo yli 17 000 €. Jotenka nyt on viimeinen syksy aikaa hankkia toi putkihuivi ja muistatte, koko tuotto menee sitten lastenklinikoiden kummeille. Nyt mä lähden testaamaan mun saunan uutta Narvin kiuasta. Otan siihen yhden tämmöisen vihreän kukon. Ja toivottelen teille oikein mukavaa alkavaa jahtikautta. Nähdäänpäs kuukauden kuluttua. Se on terve!